We up. Yeah. No niin, ja 20 vasta on veikkaus. Lähetään villit kakkoset siitä. Pikapokeiden nainen suuri. Ja sitten niin nyt ollaan huoltsikalla, niin joku euron naatti, että älkää ihmetä. Jaa, heti jakeen. Tullaanko vitoset? Viitoset olis 50. Siinä on viitoset. Ei. Nelosiin jää. Pieni. Kyllä. Pieni uudestaan. 24. Ei. Ja superkeetos siitä. Ei oo kyllä mitään täällä. Sitä suora. Ei tule, mutta kolmoset tullut. Suuri. Kyllä. Musta seisoo. Suuri. Pieni. Mitä? Niin, jos tulee 7.5. Ai jää. Niin, että suuri siitä. Suuri vielä, 32. Kyllä. Pieni, 64. Kyllä. Pystyykö vielä? Pieni uudestaan, 128. Läpi tuplaus. Se on siinä. Olisiko 200 voltia? Ja siitä väri suoraa. Kyllä osuu. Suuri. 6 euroa. Pieni 12. Pieni 24. Suuri 48. Osuu. Ja suuri vielä, 96. Se on siinä. Siitä vielä. Otetaan voitot talteen, kun päästään 200. Minkähän se on saldo? Se on aika kovaa. Ja siitä vielä neloset. Oisko ei? Musta 7. Ois. Kyllä nyt alkaa aika hyvin jakeilla. Väri. Superkierroksia pissi. Ei mitään. Suoraan. Ja sehän tuli. Musta 7. Yhden päin. Väri suoraan. Yhden päähän sekin. Nyt on lämmin kone. Väri siitä. Yhden päähän. Saataisiko tällä videolla vielä yksi? Suoraan. Ja 300 euroa. Noni, kolmoset taattu. Neloset tosiaan. No se on 6 euroa neloset. Ne ei tule. Suuri. Pieni. Toinen suuri peli. Ja taas. Vitoset. Nyt nelosta. Ei edes nelosta. Pieni. Pieni uudestaan. Suuren laitetta. Siitä. Täyskäsi ja houkuttelis musta 7, mutta pistetään pienen ja suuren laitetta. Oi, nyt todettiin väärä kortti, ei voi mitään. Musta 7. Ei jos. Kolmosta ainakin. Jaa, viitoset tullut. Tuplattaan kerran. Kyllähän alkoi jakeilla. Pieni. Ja satainen siinä. Onko se 2? Otetaan talteen, niin 300 saalla. Tätä oli toivottu, ettei pelkkää läpi tuplaamista. Otetaan nyt tämmöstä vähän pienempää. Vähän chillimpää pelaa. Ja suora siinä. Kolmoset tulee. Musta 7. No 7 tulee, mutta ei musta. Suuri. Suuri uudesta. Ei tule. Ja siitä.
Oho. No. Mitä siitä? Snappi. Joo. Suurta vielä. Ainakin minä osas. Pistetään vaikka. Noni. 300. Kummalla mennään? Mennään S. Tuleeko S? Ei. Hän tuli kolmosen. No niin, niin ne oli viisin iso. Ja mutta se iskat. Ei voi tulla. Eikä nyt tekee. Hyörittää suoraan. Kolmoset tulee. Pieni. No se seiskoja on jäällä aika paljon. Tässä. Mustaa seis. Ei jos. Pitoinen siihen. Ei väliä. Siellä oli villikakkonen, mutta ei siltikään tullut suoraan. Ja mustaa seiska. Ei no saa. Otetaan se musta seiska siitä toisin. Ja siinä on molemmat mustat seiskat ja otetaan siihen 9. Ei tule. 6 € pelirahaa jäljellä. Jakelisko vaikka pari siihen. Kolmoset aina. Pieni. Suuri. 300 on kyllä ihan hyvää huoltsikan kannasta. No siinä ainakin kolmos. Suuri. Pienellä. Viimeisellä viime. Saanko vielä voi? No siitä tulee ainakin kolmos. Jättää joka kerta kolmos. Ja musta seiska. No niin, siitä ja viitos. Ja taas kolmos. No neloset tuli tällä kertaa. Musta seiska houkuttelis, mutta suuri. Sehän osu. Pieni. Kyllä sekin osu. Uudestaan pieni, 4-8. Ja musta seiska. Viimeinen spin. Ja siitä. No pistetään siihen nyt. Pistetään siihen musta seiska kaveri. Ja siitä. Ja musta seiska. Ei osu. Ja 300 ulos. 300 ulos, 20 sisään. Haaste läpi. Helppo homma. Ei mennä edes koneeksi kiinni. Vielä. Ei kannata mitään aika liittymään. Mennään. Slide to the right, right. Young wolf, I go wild in the night. Like, ooh, someone call me yesterday. I'm like, ooh, do I gonna blow it like so?